Täällä on noita siellä. Tantarellipaikka. Ettekö te nähnyt? Kannattais kyllä poimia meinaa. Ne on herkullisia. Onko ratamestarin kommentit tästä erikoiskokeesta? Liian helppo. Pistetäänkö pölkkyä sitä lisää? Pölkkyä tohon noin ja ristiin rastiin kive. Joo, siis tää täytyy vaikeuttaa, ei me lähdetä näin helpolle linjalle. Otetaan tuosta lammesta kastelu tähän vielä hän Sari. Lohilampi. Miten se tuohon puuhun osui?